mikä mulle on tärkeintä johtamisessa? Kyllä se varmaan loppuviimein on se, että toiminta on tuloksellista ja tehokasta, koska sitten se takaa kaikille mahdollisuuden tehdä töitä hyvin ja yritykselle myös pärjätä. Tärkeintä johtamisessa minulla on 2 asiaa. Toinen on, että tiedämme mitä tavoittelemme ja että ihmiset voivat vaikuttaa siihen, mitä tavoittelemme ja mihin menemme, siis ihmisten mukana olla. Sitten oikeastaan tärkeintä johtamisessa on rohkeus, uteliaisuus ja sitten se, että kykenee toimimaan niin, että saa ihmisiä tekemään oikeita asioita niin, että ihmiset kokee innostumansa siitä. Keskisuomalaisessa parhaassa johtamisessa on kyse suorituksen parantamisesta ja hyvästä elämästä meille kaikille. Parempi johtaa hyvin toiminnassa, opitaan toinen toistemme kokemuksista ja ajatuksista. Parhaan johtamisen opinkierroksella on vuoden mittaan käyty läpi 9 asiaa, jotka parhaat työpaikat tekevät eri tavalla kuin muut. Parhaan johtamisen tarinoita ovat olleet kuuntelemassa hyvin erilaisten yritysten johtajat ja työntekijät, koska jokainen johtaa vähintään itseään. Lähdettiin hakemaan johtamistaitoihin lisää oppia, eli esimiesvalmennusta. Mä oon tykännyt ehkä eniten näistä vierailevista tähdistä, jotka kertoo näitä yritystarinoita. Ne on ollut tosi kivoja. Tämä on ollut tosi hieno kokemus. Tässä on välillä kokeiltu kaikenlaista, mikä on mennyt vähän omalle epämukavuusalueellekin ja toisaalta sitten saatu näitä oppia ja opittu tuntemaan kaikkia toisia samassa tilanteessa olevia. Että tosi hyvin on mennyt ja suosittelen kaikille. Monenlaista, että kaikki näihin keskeisiin johtamisen elementteihin, suunnannäyttöön, strategiatyöhön, innostamiseen, vuorovaikutukseen. On ollut tosi kiva kuulla nämä taustattavat luennot ja muiden kokemukset. Ja sitten toisaalta tässä on aika paljon ollut keskustelua, niin on vastannut odotuksia. Ideoiden hyödyntäminen käytännössä itse asiassa on aika yksinkertaista ja itsellä varsinkin ne liittyy paljon siihen niin kuin itsensä kehittämiseen, siihen, että olen nuori johtaja ja yrittäjän taimen vasta. Niin se, että pystyy ammentamaan tämmöisestä tapahtumista kokemustietoa ja erilaisia näkökulmia siihen, että mihinkään ei vielä niin kuin itsekseen miettimällä pääse. Kun itse sain olla tässä mukana, niin totta kai kun puhutaan, että on parempi johtaa hyvin, niin mietin, että jos meiltä joitakin lähetetään, niin ne on asemaesimiehet. Ja näin tuli Jyrki Hartolasta ja Riikka Hankasalmelta tänne Jyväskylään. Ja he ovat tosi odotuksiin tyytyväisiä. Ja tarvitaan niitä sosiaalista taitoja lisäksi myöskin luovuutta. Ja näissä koulutuksissa niin tämä luovuus lähtee liikenteeseen. Ja sehän on se mahdollisuus, että syntyy jotain ihan uutta. Mä halusin vähän kasvaa johtamisessa paremmaksi ihmiseksi. Haluan äärimmäisen hyvä opinkierros kaikkine aiheineen hänen kasvamiselle. Kaikista aiheista on löytynyt tärkeitä. Ei voi sanoa, että yksi asia, vaan jokainen on täydentänyt toisiaan. Ja semmoisia elämyksiä on tullut jokaisen esityksestä. Kyllä mä alusta asti on ollut ihan selvää, että oma yritykseen mä vien täältä kuuntelemisen. Se on jokaisen vierailijan esityksessä korostunut tämä kuunteleminen. Se, että kuunteleminen, mutta ihan oikeasti kuunteleminen, se on tärkeää. Jos ajatellaan meidän työtä ja meidän työyhteisöä, niin kaikista tärkeintä on sosiaaliset taidot. Ja jos 30-40 ihmistä tekee yhdessä töitä, niin niillä täytyy olla myöskin mukavaa. Ja tämä parempi johtaa hyvin metodi, tämä kyseinen koulutus, niin tulee vaikuttaa eniten korvien väliin. Ja tulee luomaan sellaisia elementtejä, jossa halutaan olla hyvässä ja mukavassa työyhteisössä. Ja asemaesimiehet pystyy vaikuttamaan tähän tosi paljon. Jos ja kun
tämä homma jatkuu niin kuin uskon, niin meidän osalta se tarkoittaa sitä, että mulla olisi myöskin ne osastovastaavat. Niitä on 5-7 per liikepaikka ja mä ajattelin, että kun heillä on myöskin avainhenkilöt siellä tekemässä työtä, että jos he saisivat lähteä tällaisen koulutuksen mukaan. Ja mä itse näen, että tulevaisuuteen tällaisen henkisen koulutuksen tila on saatava sinne päähän ja tämä Parempi johtaa hyvin koulutus on tilaus just tähän asiaan. Uskon, että tulevina aikoina niin me just nimenomaan yrittäjät saadaan tämmöisten koulutusten ja meidän henkilökunta tämmöisten koulutusten kautta sellaista luovuutta ja vapautta luoda jotakin uutta, jolle annetaan niin lupa tämmöisen koulutuksen kautta, niin mä näen, että tästä syntyy se tuottavuuden kasvu. Hyvin monta oikeaa tapaa johtaa, kun johtaminen on tilannesidonnainen ja se on henkilösidonnainen. Mulla on sellainen slogan, että johtaminen voi olla elämäntehtävä, mutta ei koskaan sen tarkoitus. Minusta me ollaan yhdessä muuttamassa keskisuomalaista johtamiskulttuuria. Me osaamispäälliköt olemme kehittäneet opinkierrossarjan konseptin osana Parempi johtaa hyvin toimintaa. Menestyksen kulttuurin rakentaminen jatkuu vuonna 2014 myynnin johtamisen opinkierroksella. Jokainen johtaa, mutta jokainen myös myy. Tervetuloa tekemään Keski-Suomesta parhaan johtamisen maakuntaa.